Ya tätä liitoista. Erkka Kurkioho, Marttilasta, Lanserien lopputasella. Kyrön fysioterapia, Hydrogi, Hydroring, Transport Osike, Lantainen Agro, Rantaisen tila Oy, Autokyntti, Autoreisi. Sivulta löytyy tiedot tästä kisasta ja toivotaan samanlaista päivää kuin tänään, että lämmintä auringonpaistetta ja pientä pakkasta. Siirrytään palkintojen jakoon. Lukko 11, seniorit 4VD. Voittaja Kurkioho Erkka ja nyt iso käsi Erkalle. Upea rata. Mies kerkee sentään kirjata palkintojen jakoonkin. Onneksi. Onneksi olkoon. Saanko mä tän? Kyllä sä sait. Aika 6, 5, 7,2.